Niin joo. Ja tässä nyt ihan hyvä juttu, jos me saadaan jonkinnäköistä näkyvyyttä, sitten positiivista näkyvyyttä lähitaksille. Joo, kiva vaihtelua tulla tämmöiseen tapahtumaan katsoa, että miltä se näyttää kulissien tältä puolelta ja kiva osallistua näihin. Haluaisin lähteä mukaan tähän katsoa, miltä se näyttää tältä puolelta ja hyvät PR tästä kaikille tulee ja tää on kiva osallistua tämmöisiin tapahtumiin. Joo, ja mukavaa vaihtelua tuolle perusduunille. Me otetaan kyytiin niitä, jotka puutuu matkalla tai muuten vaan haluaa lopettaa siinä kohtaa, niin viedään sitten takaisin lähtöpisteeseen. Eli Lähitaksi haluaa olla mukana tämmöisissä paikallisissa tapahtumissa ja täällä me voidaan ihan konkreettisesti myös auttaa viemään tämä tapahtuma läpi sitten hakemalla näitä keskeyttäneitä tuolta reitin varrelta.